No niin. Mä oon nyt vaatana Magnumin. No niin. Yes. Heti kun ampu Magnumilla pari kertaa. Ei ois uskonut. Nyt on säkki vihan. Niin. Säkki alkaa rageen ihan just. Molemmat oli yhtä hyviä. Sulla oli parempi tarkkuus vaan. Mä tapoin en. Miltä tuntuu olla niinku nyt tää huipulla? Onko uskomat fiilis? Tänne päästään harvoin. Nyt vois tota... Kato. Toi mun panostilanne on. Pistä poikki taas. Joo. No niin, ihan kohta takas. Ja nyt jatkuu. You can ask her about that and about Jill once we find her. All right. Let's find her then. Pienen dialogin pätkän missä sitten nyt. Ei siinä ollut mitään tärkeää, että nämä vaan sanoi, että lähtevät etsimään nyt Excelaa ja etsivät vastauksia. Joka tuli jo periaatteessa selväksi tossa ton välinäytteen aikana. Nyt vitusti panoksi. Oho. Oho. Yes. Oho. Ja kaikki vittu, mä en saanut mitään. Oh yeah. Ei, nyt täällä tulee näitä... Ei vittu. Mm. Mulla on sniperisika panoksia, mä en pääse snaippaan tästä mitä. Ai saatana. Vittu mitä paskaa. No, ei auta kuin rushia. Tää on ihan vitun narta, että zombeilla on vittu aseet. Ei näe, en huomannu. Oota, oota. No mennään nyt. Mä muuta on oikean puolin maisa. Vena, älä vie. Noni. Nyt! Tää on tehokas tää AKO. Joo. Granaatti tuo herra. Mä käytin Magnumia ton. Sniperia. Oh. Varo! Oi! Helvettikö tää nyt jostain sitten lataa jotenkin? Ready. Joo. Lokki lootaa tässä. Ota sää pistooli. Tuu hakee. Se
No tässä kohtaa tää peli alko muuttuu. Tää ei oo ehkä enää ihan niin Resident Evil. Vaan vähän enemmän tämmöstä räiskintää. No. No granaatti. Lässö. Lil help. Aa, mä muuten taisin mitä mä olisin voinut sillä mun tonnilla niin tehdä. No. Ostaa first aid. Joo, mä en aseet. Mä käytän tähän. Hei, tässä meidän vasemmalla puolella. Varo auto. Perkele. Mä oon ihan tyhjä. Mätämuna. Sulla ei varmaan healthia. Oo. Mulla on tää yks puolikas. Älä käytä vielä. Katsotaan, tässä on ihan varmaan punainen herppi jossa. Niin. Tässähän tuli, täällähän rappusissa tuli se yks äijä. Sieltä. Mä en kato. Täällä on herppi. Onks se punainen? Joo. Joo, se kuoli. Täällä on handgunia jossain. Otatko sä toisen? No vaikka. Yhdistänyt herppi, niin vedetään saman. Yhdistä. Ootko sä tässä vieressä? No siellä kas takana, noni. Noni. Oho, jee. Yeah. Pitää ruveta käyttämään tätä sniperiä. Joo, tässä tarvii ihan mun mielestä muistaa mitään oven takana. Ei ollutkaan vielä. Lokki loota. Se on ihan varmaan seuraava. Kulta. Joo. Ei ku. Joo. Varo. Mä katon kyllä pistoolia tässä. Aa. Vittu. Tonkero. Ai vittu. Ai vittu pois. No missä sankari hoida homma. Se on herpi maassa, mä uhraan. Flash. Toinen. Katois tulee punainen herppi vastaan. Täällä on tuottaa toisen pistoolin. Rifle. Täälläkin lokki loota. Ota toinen. Mene edeltä. Siellähän niitä. Ai vittu. Pitäisköhän tuo healthi nyt vetää vittu. Käytä se. Siinä on haulikko tuon äijälle. Pistoola. Joku täällä lokki loota.
Eikö se tuu nytten se sniperi juttu? Mm. Tää hissi juttu. Se ihan justiis. Tossahan tulee se uusi asekki. Uusi sniper, eikö sukki? Ei tuu vielä. Uusi sniper tulee heti vähän myöhemmin. No mikä aset tulee nyt? Se on siinä heti vuosi. Taas vai? Joo. Mut mikä rynkky se on? Se viimeinen rynkky. Sigi. Howard. What?